Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se on. Torstai-ilta onkin kohta polli. Ja tälleen. Tuossa pari yhden sängyn, siitä sain lauttaa lisää. Rakennustarvikkeisiin ja joo, tälleen. Joo. Pientä puussa on, ei oo korona onneksi. Hiki tuli tuolla töissä, tuolla takapihalla touhutessa ja voisi näyttää suikkun mitta ja tälleen. Mutta palattelas kun tuotte iä. Moikka!